Kaverin kokkien keittiö taas täällä. Jatketaan. Jee! Mikä tää on? Pyörätuoli pesukarhu. Mä haluan olla se. Competitive level. 3 pelaajaa ihmiset. En tiiä. Mutta ihme meininki. Merikenttä. Mut se on, sentään... Se on talossa, se on saarilla. Hyvä. Sitten tulee joku tsunami, mikä pyyhkisää. Toi on kyllä itseasiassa, kun tuo on talo, niin se on tarinan kerrota, mikä se kohta. No niin. Nyt on 95 pohdin, siis 2 vuotta sitä, kun tapasimme viimeksi. Tämä aika meni tosi nopeasti. Joo, meni. Eikös niin? Teillä on mennyt hyvin. Tosi hyvin. Tehtävässämme. Äsken puoltettiin keittiö. Mutta tarvitsette vielä enemmän yhteistyötaitoja, jos haluatte voittaa edessä olevat haasteet. Joo. Me, joten matkatkaa vain eteenpäin. Uudet keittiöt odottavat tätä. Eteenpäin, kaverit. Moi moi. Moi moi. Elikkä tää oli siis nyt umpikuja. Ja se avasi meille... Ai, tääkin osaa puista. Piu, piu, piu. Tuonne oikees. Oho, tänne suuntaan. Tänne suuntaan. Aavikolla. Tämmösen aavikkomaahan. Mitäs aavikkomaa syödään? 12. Kebabi. Miks mun tuli vielä tequila shot? Oi ei! Kuka keksit 2 food truckia yrittää jääkin? Sieltä peräs tungetaan ne ruuat vaan toisen koneen perillain. Mä haluan pyörätuolipesukarhu, jes! Oot sä kissa, sä oot okay, kissa. Kissa ja pyörätuolipesukarhu seikkailee. Tää näyttääkin ihan multa. Ei vittu. Tuo on ylempänä yksi, mistä tulee jotain ruokaa. Se on varmaan burgeri. Ne burgerin ne leivät. Luuletko te meidän burgerina? Kun sä paistin vaillut, kyllä, ehkä. No, ei me mitään muuta opetettu, mitä paitsi vaan. Ehkä me opitaan joku uusi maailma. Uudet ruuat. Burgeri. On hyvää. Tiedäks mitä? Kaikkialla. No. Mun taisi just yhden tyhmän jutun. Etkö ne? Pääsikö tästä yli niinku sillä... Ne varmaan menee vierekkäin. Oh, okei. Okay. Tästä kuolioista tippuu. Joo, ne menee vierekkäin. Joo, tää tehdään burgerit. Mä näytän tänne suoraan näihin lautasille. Mulla on sit yksi pilkkomiskohta. Saanko mä salattia ja... Hetkinen, mitä? Ei, moi, se jäi tällä puolella. Mitä tää pyörätuoli toimii? Ilman käsipyörä ja... Moottori. Moottori käyttäne. Tää moottori käyttäne. Tää on hirveetä. Mine sinne takaisin. Tää pitäis keksiä joku hyvä taktiikka. Lisää pihviä, kun tarvitaan katsotaan. Äkkiä ennen kuin se menee jonnekin muualla. Haluuks ne yksikään pelkän pihvillisen? Joo, yksi haluaa. Ei kukaan ois hakenu sitä! Se vaan heitotti sieltä ikkunasta ulos. Noni, se on missä mulla ei jees näit salaatteja kaikki saa tungettu näihin jo. Siis tää on paljon helpompi. Burgeri on yllättävän helppoa, koska sinä saa stäkätä niitä juttuja. Kato, siinä on valmis. Oikein hyvä burgeri. Täällä on... puhtat lautaset, hyvä. Ne voi pistää tohon heti. Oi ei, nyt vaan painettiin puoliin. Saanko sit siellä? Mä tätä paljon salaatteja kaikki valmiiksi. Joo, yksi halu sellasen, missä on vaan viimein, miten mä saan tästä tehtyä. Ainakaan ne... Hetkonen, näin haluu sipulia burgereihin. Eikö ananas? Miten mä laitan sen ton? Katot vaan sitä jotukkeen. No niin. Se ei suostu näistä menemään. Ei sua kohan ole Pong! Oi ei. No okei. Okay. Tässä sulla. Oi ei toi suuttuu. Eikä oo ketään. Yks haluu salatillisen. Salatillinen. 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 Salatilli. Salatilli. No se on se mitä lisätään jonnekin pottuihin. Tietkä ei aina jos siellä on sitä tilliä niin salatilli. Pakko tunkee niitä roskia ensin väliin. Salatilli! Salatilli! Ei vittu! Mä muuten niiden tomaattipurgeri. Onko se joku, joka haluaa pelkkä tomaatti? Ei. Semmoinen, joka haluaa pelkkä burgeri. Joo. Siinä voidaan tehdä täällä. That it's so boring. Just a plain burger. Lentokoneburgeri. Lentokoneburgeri. Se on valmis. Mäisinko yhden salaatin? Eikö se ole vieläkö valmis? Nyt se on valmis. Nyt mä pystyn pistämään sitä salaatin myös, ja se on valmis. Ja se etsutu. Kiitos.
Mun pitää niinku tehdä näitä vaan vitusti valmiiksi, sit kun ne vielä vierekkäin, niin äkkiä tuoda niitä sinne. Mä tarvisin tässä lisää noita... Mitä? Salaattia ja... Eikö salaattia täällä onkin, mut... Pihviä! Pihviä! Tuolla on pihvi. Mä tein pihviä just... Turpaa tulee. Se suuttuu. Yksi missä olisi pelkkä salaatti. Ei! Voi nyt metsit! Se on hirveä. Eikö se pihvin tohon päälle? En mä saa sitä tosta edes. Eikö tuossa se oli? Kaikki suuttuu. Kaikki nää suuttuilee. Suuttuilee. Mä voin tehdä... AI! Mä voin tehdä yhden valmiiksi. Mä tipuin nää. Yks aloitellinen. Pihvit, miks te paistutte niin hitaasti? Nää paistuu niinku oikee maailman pihvit. Nää on paljon nopeammin kuin maailman pihvit. Ei. Sehän aika loppuu. Mä tarvin sen yhden pihvi. Ei meillä oo mitään mahkuja enää, ei yhtään mitään. Ei niin. Toi yhden pihvi. Noniin, okei. Me päästään aina siihen 150, mutta... Ai, se oli yhden... Se oli sen... Kahden tähden suoritukset on meidän se. Niin, se on niinku, kaksi on niinku, et hyvä, kolme on niinku, et meni täydellisesti. Joo. Ja yksi on se, niinku... et kusitte ihan täysin, niinku se laiva. No hei, se on nolla ois. Mills on wheels. Yeah. Jos sinä. Mills on wheels. Oliks mä törkeä, kun mun tuli heti mieleen, että sä soit sen jätyy, mitä sinä liikasit, että sinä pyörät oli pesukaan. Se oli se autos. Luuliks sä aluksi, että se oli se? Joo. Mä en edes miettinyt sanoi. Mut se... Mä olin saanut syödä sen pesukarun vielä päältä. Ruokaa renkailla, nam! Nyt me ollaan täällä metsässä tälle, että tää on pakettiauto, mikä on metsässä. Lapset, tulkaa tänne, meillä on karkia. Mä oon luo pesu... Siis mä oon pyörä toi pesukarun, vaikka se on Mills on Wheels, niin tai me. Sun nimi on tänne jälkeen jälkeen Mills. Niinku joku Miles, vaikka Miles on Wheels. Miles on Wheels, noniin. Mä olen itseni nyt taas. Mut tota, katoppa millainen tuo on. Siellä, mitä noi on? Noi, onko ne kattiloit? Mä katsoin, että noissa oli jotain muita. Mitä noi on noi tummat? Onko ne tiskialueet? On, kaksi tiskialueet, kaksi... Tässä ei tehdä yhteistyötä. Mistä ruoka tuu? Eikö ainekset on alhaalla? Molemmat tekee oma! Eli meidän pitää tehdä yhteistyötä siitä, että kumpi ottaa minkäkin tilaukseen. Niin kuin. No niin, sulta saa sieniä ja mut saa tomaattia. Niin mä arvasin. Sipulisoppaa. Mä teen sipulisoppaa. Okei. Okay. Se pitää leikata. Mut! Yhden... Siis, mutta sä pitää matkustaa näin tyhmän pitkä matka. No okei, okay, mun pitää ottaa kesken leikkaas niin. Tai sit vaan kaahailee näin. Kata, kun mulla on vaan tämmönen... Kauhea vauhti. Vauhti mursu. Eikö vauhti pesuka? Sieniä. En oo vauhti mursu. Sitten taas sipulisoppaa. Miks mä tarvitsen vauhti mursu? Toi menee rottiin! Hei! Se pölli sen! Se pölli ne ruuat! Ei! Turpaa, ne lähtee pois. Okei. Okay. Ota sieni. Okei, okay. Niitä pesukaruja ei ole. Pesukarua pitää vetää turpaan. Ei tomaatti, kun sipuli. Pesukaru. Täällä on vauhutin murtuja. Anna sipulia. Se pölli to tomaatti. Pölli. Mä etän turpaa. Kuka haluu pitää tomaatti? Mä oon punainen. Jätkä vie mun sipuli. Palaudu! Mä mitä tässä sipuli soppaa? Eli kalavalta. Mä oon, ei paska tää. Sinä. Mä en edes nää mitä. Oh, se pölli taas. Se, ei. Miks mä nauroin? Mä sattuu niin paljon. Sieni soppa menee nyt hukkaan, mut ei voi mitään.
Älä anna niitä pölliä mitä enää. Mä kuolen. Mitä sanot? Ei enää. Calm down, bitch. Itse. Mä näytän varmaan ihan sit vaan parkunut tätä, kun mä... Se pöllit on ihan sama pölli, sit niitä saa lisää koko ajan. Ai, ne suuttuu. Toi oli niin itku, ne suuttuu. Mitä sä et pölli? Ei ku. Lautaiselle laitat sen. Kiitos. Ehdittiin. Sit se sieni. Sieni äkki. Ja sieni. No ei. Ei sieni. Tomaatti. Tomaatti on paljon. Mene vaikka siihen ihan sama. No tomaatti täältä. Et? Vitsi! No okei, sen sä saat. Sinä et minnekään pois! Vitsi, mä minun. Ne hakee se tomaatin ja minua. Miten ne kierteli tuolle? Siis, ei se mitään. Ne hakee se tomaatin! Pois! Ei hakee. Ei, vittu! Täällä oli kunnon... Täällä oli, tää oli niin likanen ku... Äkki se siihen. Tule se siihen. Noin. Se menee. Et hae mitään hittoa. Mulla on kyynelit silmät täällä. Niin mullakin, mä en näe edes mitään kuin vettä silmät. Et hae perkelee! Me pitäis on yksi, joka on rottavaa. Mä kihan se tomaattisoppa siellä! Täällä on lautanen. Toho. No okei, siihen sitten. Mitsi? Nyt on joka nurkan takaa. Kyllä me ihan hyvin. Sipuli soppa. Vaik me kuoltiin ihan täysin. Mä en muista milloin mä arvoin niistä näin paljon. Mäkään muista, mä ajattelin missä lähtiin. Rotat vaan tuli. Sitten mä alkoi sattumaan. Mä en oikeesti niin pitkä aika naurun noin paljon. Sitä, toi on eniten, mä naurun niin pitkä aikaa. Saatiin sitä yksi tähti. Ai ai. Neljä lähti pois. Ja mä kuuntelen, että helvetti siellä keittiössä tapahtuu, kun rotta. Joo, mutta mulla riitti pelaaminen tähän kertaan nyt tässä. Siis tää on, mä en oo niin pitkä aikaa, että noin, noin hauskaa pelissä, vaikka niin. Tää niin onnistuu siinä, tää on superhauska peli. Siis niinku just se, niinku se semmonen hermostunut nauru, kun se menee ihan pilalle se niin. Se oli niin täydellistä. Kitu katsoitte tämän osan. Moi moi! Moi moi!